Heipä hei! Se olisi Mito Matalan vuoro. Ja tietenkin, aina kun on Alfa Romeo kyseessä, niin myös Alfa Romeo vitsien vuoro. Me tehdään tässä semmonen tyypillisesti Alfalle luokiteltu vaikea homma, minkä mä todistan tässä nyt, että se ei koske kaikkia malleja. V-koneiset Alfa Romeot, niissä on aina vaikeampi vaihtaa jakohihna, mutta myöskin kaikissa muissakin V-koneisissa, oli se sitten V6, V8, V10, V12 tai siitä eteenpäinkin, niin se on aina työlämpi homma. Tämmönen perus nelisylinterinen on aika helppo. Ja toki Alfa Romeossa on myös joissain malleissa tiettyjä spesiaalijuttuja. On ehkä tässäkin, mutta ne nyt tulee tässä vastaan. Ja näytetään nyt tässä, että ei tämä nyt niin, maineestaan huolimatta, niin ei tämä nyt niin kauhean vaikea projekti ole. Eikä kallis. Kun aina tuo jakohinnan vaihto on semmoinen, mikä ihmisiä pelottaa, että se on tuhansia euroja ja näin, niin se ei sitä aina ole. Ja tällä autolla me ollaan nyt rullattu tommosen 30 000 kilsaa taitaa tulla täyteen. Tämä on ollut erittäin halpa auto. Mä en tiedä yhtään näin edullista autoa. Ja alkuperäisessä kunnossa on 170 heppanen pikkusportti, eli erittäin kiva auto vielä. Niin tämän ylläpitokustannukset on ihan järkyttävän pienet. Ja vaikka Esson baarissa puhutaan, että Alfa Romeot älä ikinä osta, ne on äärettömän kalliit, niin tässä tapauksessa se ei ole kyllä pitänyt paikkansa. Ja kyllä mä sanoisin, mitä mä oon näitä Alfoja aika paljon käsitellyt, niin sehän on myyttiä. Toki niissä on omat juttunsa, jos sä tiedät ne, tai sulla on huoltopaikka, joka tietää ne. Niin ei se ole silloin ongelma. Mutta jos sä viet johonkin perähikien huoltokorjaamoon, joka ei ole tämmöistä koskaan nähnytkään, niin nehän voi ryssiä aika pahasti. Mutta sanotaan nyt näin, että keskitytään tässä nyt tuohon jakohinnan vaihtoon. Mä näytän, mitä spesiaalia siinä on ja miten se tehdään. Tämän jälkeen kuka vaan osaa kotityökaluilla vaihtaa jakohinnan. Tällaisen. Edullisesti. Mä en käytä tässä tarkoituksella mitään erikoistyökaluja. Tässä on yksi semmonen juttu, että mikä on kyllä monissa muissakin autoissa, ei ole taas mitenkään alfaspesifinen, niin moottorin tukikumi täytyy irrottaa, koska se on jakohinnan vaihdon tiellä. Ja normaalisti korjaamolla käytetään semmoista tuohon konehuoneeseen tulevaa moottorin tukea, mutta koska sellaista ei joka jampesterillä välttämättä ole kotona, niin mäkään en käytä tässä nyt sellaista. Vaan mä otan ihan tunkilla kannattelen vaan tota moottoria. Sen asento ei ole niin tärkeä, kunhan se vaan pitää sen paikallaan, ettei se pääse nitkahtaa, kun me otetaan se tukikumi pois. Katsotaan vähän osia, että mitä mä käytän. Mähän en ole mikään tarvikeosien ystävä ja sille on ihan syynsä. 50% niistä yleensä lentää roskiin, ne on täyttä roskaa. Ja nekin, jotka sinne saa jotenkin sopimaan, niin se on vuoden päästä sama vaihtotyö edessä. Tässäkin mielessä Alfa Romeoiden kohdalla sekä öljyn että varaosien suhteen mun mielestä on järkevää käyttää alkuperäisosia. Ne on yleensä kestäviä, muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, missä alkuperäisosakin on ihan täyttä roskaa. Mulla on tulossa tästä yksi esimerkki tarvikeosasta jälleen, missä mä oikasin. Ja ajan puutteen vuoksi käytin tarvikeosaa. Näennäisesti päättyi hyvin, mutta nyt vuotta myöhemmin niin lopputulos on nähtävissä, mutta se on sitten oma videonsa se. Katsotaan osia. Eli kyseessä on, kuten logosta näkyy, alkuperäinen Alfa Romeon setti jakohinnan vaihtoon. Tämä tulee yhtenä settinä. Niin mitä täällä on? Täällä on paketin sisällä paketteja.
Ja nämä on aina Alfa Romeo Ricampi Original tai Mopar merkittyjä nämä osat. Mä voin laittaa tämän tuotenumeron, Alfan tuotenumeron tohon näkyville. Eli tämähän on QV-malli, kuten logosta näkee. 170 heppanen eli säännös top of the line tälle, mutta tämä sama jakohiinasetti ja sama moottori vähän pienemmällä turbolla ja näin päin pois on ainakin siinä 155 heppasessa ja saattoi olla niissä muissakin 1.4 TP-koneissa tai MA-kone, eli multiairi. Ja Fiatin 500 on ainakin ehkä Grande Puntossakin vielä sama kone, joten sama jakohihnasetti käy. Eli setissähän meillä tulee tietenkin aina hyvin tärkeä osa, eli kiristin. Tämän kiristimen rooli on tietenkin pitää se kireänä, ja tämän vaihtaminen on äärimmäisen tärkeää aina jakohinnan mukana. Huono kiristin hajoaa, huono kiristin päästään hihnan löydä, hihna pääsee hyppää, täystuho on valmis. Kun vaihdetaan jakohihnaa, niin vaihdetaan aina myös vesipumppu. Ja siinäkin käytetään nyt täysin originaalia vesipumppua. Ja sitten se itse hihna. Originaali Alfa Romeo osa. Nämä ei ole tosiaan mitään Fiat merkittyjä osia, vaikka täällä on Fiatin kanssa yhteistyötä hyvinkin paljon tällä itse autolla. Eli ne ainakin sopii, se on nyt niin varmaa. Se mikä ei ole varmaa sopiiko on meidän Dayco-merkkinen todennäköisesti umpisurkea tarvikehihna tuohon apulaitteelle. Sitten me lähdetään vaihtamaan. Niin. Tästähän puuttuu yksi tärkein setti. Näin siinä käy, alkaa kuvaa. Joo, meinas unohtuu kokonaan. Meidän yksi tärkeimmistä työkaluista, ja tämä on ainoa erikoistyökalu. Kyseessä ei ole mikään kallis setti, noin 50 €. Tämä on JBM valmistama, näitä on muitakin olemassa. Niin ajoitustyökalu. Muista merkeistä poiketen tätä ei aseteta top dead centeriin tätä, eli yläkuolon kohtaan tätä moottoria, eli ei tarvitse sinänsä huolehtia siitä, vaan männät on kutakuinkin keskikohdassa kulkemassa ylös kautta alas. Tämä on nokan lukitsemiseen. Ja tämä on kampiakselin lukitsemiseen. Ja kun ne on molemmat lukossa, ne pysyy siinä tietyssä kohtaa, ne on oikeassa kohtaa, sen jälkeen me suoritetaan se vaihto. Sitten tässä on vielä työkalu vaan, millä avataan, tai siis toi kiristin työkalu, millä me käännetään se kiristin sitten oikeaan asentoon. No sit hommat alkaa. Tää nyt ei ole ihan puhas, mutta konehuone on nyt ihan siistis kunnossa, ne ei tarvitse liata käsiään pahasti. Ja auto itsessään nyt ei ole ihan puhas, mutta yrittäkää kestää. Tästä lähdetään purkaa. Mä otan nyt kuvauksen takia tästä akun pois, tietenkin moottorin kopan pois, ilman putsarin pois. Mä otan tämän ahtoputken pois tästä kyljestä, koska sen alla on tuossa se alipainepumppu, mihin tulee tämä lukitustyökalu kiinni. Ja se on siis nokas tietenkin kiinni, niin siihen pitää päästä käsiksi. Eli se alipainepumppu otetaan pois ja tuo lukitustyökalu tulee sen tilalle. Ja täältä me puretaan jakokopan suoja, moottorin tukikumi, sitä ennen mä kannatan. Tuolta otetaan rengas pois ja sitten se muovisuoja pois, jotta mä pääsen käsiksi tuolta käsin tähän jakohihnaan, joka sijaitsee siis tässä. Tässä ei mitään sen ihmeellisempää, mä otan ton pikana ton purun, keskitytään noihin oleellisiin, äänes vaikeisiin asioihin tässä hommassa.
Joo, eli täältä on purettu nyt ilmasuodatin koteloineen, ja nythän meillä on tässä nämä moottorikiinnikkeet näkyvillä, ja tässä kohtaa me nyt siirrytään tonne alapuolelle, me saadaan kannatettua moottoriin, niin mä voin avata noin moottorin kiinnikkeet. Tältä puolelta on lähtenyt akku. Tätä mä nyt en ottanut kokonaan pois, kun tuossa on nyt puristeliittimiä, kun sillä ei nyt ole varsinaisesti tarvet, sen saa liikutettua tänne päin nyt riittävästi, jotta mä saan tämän alipainepumpun tästä irti. Ja tääkin itse asiassa on jo irti tästä. Voidaan katsoa minkälainen se on. Katsotaan nyt tiivisti tulee mukana. Kyllä. Ja siis sehän on tämmönen yksinkertainen pumppu. Eli tuo lukitustyökaluhan on nokanpuoleinen. Tämähän niin vastaa nimenomaan alipainepumppua. Ja tää lukitsee tämän nokan sitten täysin oikeaan asentoon. Eli me käännetään moottoriin niin, että toi pinni osuu tuolla. Se on nyt itse asiassa just väärinpäin, mutta näkyy tuolla. Eli tuolla on tommonen pinni, johon tulee tässä lukituslevyssä oleva toi pinni. Silloin, jos tää on nyt ollut tähän mennessä oikeassa jaossa, siitähän ei ole mitään varmuutta, koska mähän en tiedä mikä satasen korjaa, mutta tää on viimeksi toi jakohiihna vaihtanut. Se paljastuu nyt, koska nuo lukitustyökalut ei tule tuolla nykyisellä jakohihnalla menemään paikalleen, jos se on väärässä. Sitten kun siirrytään toiselle puolelle, nyt me otetaan sisälokasua irti ja me päästään tonne käsiksi sitten tonne vauhtipyörään, joka otetaan irti ja sitten me nähdään koko jakohiihna. Ja tietenkin tuo moottorin tukikumi tosta pois. Tuolla on itse käyttöhiihna. Mulla on tosiaan uusi sekin. Se näkee yleensä toiselta puolelta, onko siinä halkeamia. Tästä katsotaan näyttäisi, että ei olisi, mutta tämä nyt kannattaa vaihtaa samalla. Ja vesipumpuhan on siis tossa kohti. Näkyy tuolta kohta. Sitten itse asiassa tuoltahan se näkyy vähän se. Se on tuolla. No niin, moottorin tukikumi on siitä irti ja tuossa meillä näkyy hihna ja tuolla on tuo apulaitehiihnan kiristäjä on tossa. Eli se on ihan sellainen perus, että käännät sitä vaan, niin se kääntyy ton akselin varassa ja löystyy ja sitten nappaat hihnan pois, että se nyt on maailman yksinkertaisin. Mun täytyy ottaa tää koko tukikumi irti vielä, nämä kaikki 6 pulttia, että onko nyt 5, 6 tai 5, niin se on mennään just ton alla, niin siinä on sitten kiristin suoraan sen alapuolella. Sitten kun katsotaan tänne alapuolelle, niin tää on se ensimmäinen, minkä mä otan pois, eli toi hihnapyörä. Ja tässä nyt, kuten huomaatte, niin tässä on käynyt jotain accidenttiä edellisellä. Tulee tuo valon varjo just eteen noin. Eli siellähän on tämmönen volkkaripultti yksi joukossa. Tämmönen 12-hampainen, mä en muista ton nimeä, mutta mun täytyy hakea semmonen, se on vähän spesiaalimpi hylsy. Ja noit tosiaan niitä käytetään, Porsche käyttää, noit Volkkari käyttää, tai kaikki Volkkarin johtanaiset autot käyttää noita. Tuolla mulla on tosiaan tuettuna toi moottori, eli se on ihan tolleen hyvin yksinkertaisesti puulankku ja tunkki, ja tässähän on kyllä vahva öljypohja, toi on ihan teräksinen. Monissa autoissa niin älkää ikinä öljypohjasta ottako, että se monissa autoissa olen varma niin sanotusti, ettei se painu sisään siitä. Mutta sen mä tiedän, että tässä ei niin käy. Mutta joo, täällä on nyt joku accidentti. Toivotaan, että tuossa ei ole mitään kierteiden kanssa ongelmaa, että taisi liimattu tuohon tai mitään muutakaan, mutta se nähdään kohta. Se oli noin yksinkertainen. Pientä halkeamaa siellä täällä, mutta ei ole sitä apulaitehinnassa ollut vielä hätää, mutta kuushan tossa nyt on.
jakohinna näkyy nyt kokonaan. Tossahan on kiristin. Sen kiristimen pitäisi olla tossa kohtaa, ton hahlon, mikä tossa näkyy. Eli sen verran se on löystynyt. Olisiko tää jopa alkuperäinen kiristin, siis ettei ole mikään tarvike, koska tossa on toi alkuperäinen hahlomekanismi. Se voi olla kyllä, että se on jossain tarvikkeessakin, mutta monesti tarvikkeissa on semmoinen vähän erilainen. Se. Tossahan on multi-airin filtteri muuten sitten. Sen saa vaihtamatta, irrottamatta näin monta osaa, että mähän olen sen kerran tehnyt jo. Volkkaripultin kierteet oli ihan kunnossa. Et siinä ei mitään. Siinä on varmaan hävinnyt vaan sitten oikea pultti, mutta käyhän toikin. No sehän tuli nopeasti sit alas. Ei se ollutkaan edes kovaakin. Tämän järjestyksellä ei sinänsä ole väliä, tai siis tämän suunnalla, vaikka tuolla on noin 3 merkkiä tuolla sivussa, niin tuossa on toi hyvin tärkeä, tuossa on tommonen pieni pinni tuossa, kohdistuspinni, joka löytyy tuosta hammasrattaasta kampiakseli. On tossa. Eli se menee siihen. Ja nyt mä näen, että tämän pitää olla itse asiassa, just toi on se merkki. Sen pitää olla aika lailla ton ylemmän niin kuin viivan kohdalla tuolla. Mutta tää ei ole mikään sellainen merkki. Eli tää ei ole mikään sellainen merkki, jolla niin kuin jakohihnaa varsinaisesti ohjataan, vaan se antaa siitä suunnan, että kun sulla on tuo lukitustyökalu, niin se osoittaa tonne ja silloin kaikki on hyvin. Että ei kannata ajatella, niin kuin, että se on joku jakomerkki. Se on aivan liian epätarkkakin siihen. Mutta täällä on tosiaan joku sen verran piirtänyt joskus, että mä en oikein tiedä miksi se on piirtänyt, koska jos sä käytät oikea työkalu, niin sun ei tarvitse piirrellä mitään tollasia, niin tuolla on kohdistusmerkki. Ja sitten tuolla on nokassa kans kohdistusmerkki, se, että mihin se niin yrittää osoittaa, niin en tiedä. Koska tää on nyt siinä asennossa, että tää vaihdetaan tää. Niin en tiedä mitä joku on merkkaillut. Otan näistä selvää. Mutta nyt tehdään lopullinen tarkistus, koska lyödään tuo lukitustyökalu, se on aika oikeaan suuntaan. Lyödään tuo lukitustyökalu tuohon kiinni ja sitten me nähdään, että onko se solujako kohdalla. Todennäköisesti on. Sitten lukitustyökalu paikoilleen. Pitäisi olla about kohdalla ja niin se onkin. Tässä on tosiaan tärkeää se, että nämä lukitustyökalut ennen kuin hihnaa avataan niin yhtään mistään kohtaa, niin tää laitetaan paikoilleen. Jos ei ole selvää. No, siirrytään toiselle puolelle. Sinne tulee tän näköinen kapistus, joka nyt pitäisi istua tohon. Ja nyt nähdään, istuuko se. Sinnehän se istuu. Eli nyt me voidaan ainakin sanoa jo, että ajoitus on ollut kohdalla, eli lukitustyökalu, kun nokka on lukittu, niin tämä kampiakselin lukitustyökalu istuu ihan tasan paikoilleen. Ja tämähän on se asia, minkä me halutaan säilyttää. Se istuu myös senkin jälkeen, kun mä oon tässä säheltänyt. No mitä sitten tässä tapahtuu, niin
Tämä ohjeiden mukaan tämä ylempi hihnapyörä aukaistaan, kun lukitustyökalu on paikallaan. Eli annetaan sen pyöriä vapaasti. Tämän asennolla, että osoittaako toi tonne vai osoittaako toi jonnekin ihan muualle, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Ja se, miksi se irrotetaan ja annetaan sen pyöriä vapaasti, on se, että kun me lyödään uusi kiristin tonne paikoilleen, niin tämä asettuu sitten hampaaltaan oikein tähän näin. Eli ei käy niin, että tavallaan se kiristyy täältä ja jää löysäksi täältä. Eli tämä on se oikea tapa. Tätä ei monet käsittääkseni tee, mutta näin sen saa niin kuin oikeaoppisesti ja tarkaksen. Joo, no se siitä. Ihminen on nerokas. Tähän pitää tarjota joku työkalu, jolla tätä pidetään vastaan, ettei me käännetä nokan toisessa päässä olevaa lukitusta vastaan. Niin. Ja myöskään tätä hihnaa vastaan tuolla. Niin tähän on vissiin olemassa joku ihan oikeaoppinen työkalu, millä pidetään vastaan tästä. Sitä itse asiassa vedetään tänne päin. Mutta mulla se on nyt tällainen. Eli en tiedä saaks me tästä kuvattua nyt samalla, mutta koska tuo kamera on nyt pahasti tiellä. Mutta käytännössä se mitä tapahtuu on se, että me pidetään tämän lukitustyökalun vastaan ja käännetään. Niin meillä aukeaa. Näin me ei rasiteta sitä. Se on auki. Ja tätä ei irroteta kokonaan, vaan sen verran vaan, mä otan seuraavaksi nyt tosta kiristimen pois, mutta sen verran vaan, että tää pääsee pyöriin vapaasti. Se saa nyt olla siinä. Nyt me otetaan kiristi irti. Noin, tippuu kamera. Ja nyt kun me avataan, niin tää kiristin aukeaa. Kiristimen mutteria ei uusita. Se ei ole mitenkään sellainen ja myöskään tää ei ole mikään venyvä. Vanha kiristin pois. Ja sitten voidaan ottaa hihna pois. Näin. Mitä hihnasta? Tää nyt paha on. Oikeastaan millään muotoa. Mut sillä nyt oli aika täynnä. Jopa vuoden yli. No, siellä on ollut Inan hihna. Ne on mun käsittääkseni ihan hyviä ollut. Jos tarvikeosa voi olla hyvä, niin nämä Inat on vissiin ollut näissä jakopäissä ollut ihan hyviä. Hyviähän tää on kestänyt, että siinä ei mitään. Eli kuten mä sanoin, nyt se pyörii vapaasti. Eli siinä on nyt ihan riittävä. Mutta se ei saa olla myöskään niin, että se pääsee taittumaan. Eli ihan snadisti kiristetään. Mä sanon sen momentin tossa sit lopulla. Eli nyt se pääsee liikkuu, mutta se ei pääse taittuu. Eli se on hyvä. Niin nyt kun toi kiristyy, niin tää pikkasen päästää tavallaan sen kireyden täältä pois. Se on sen idea. Tää vesipumppukaan nyt varsinaisesti huonoutuu. Eikä siinä ole välystäkään. Mutta vesipumppu lähtee nyt irti. Jäähdytinnesteen väri. Se on vähintäänkin mielenkiintoinen. Se on aivan ruskeata. Tää oli ehkä ihan aika vaihtaa nää. Katsotaan sen koostumusta kohta, mutta se ei pitäisi olla tämmöistä ruskeeta.
Ei pitäisi, ei. Siinä on vanha vesipumppu, joka on kyllä ihan toimiva oloinen. Nämä on hyvä vaihtaa aina ja pitääkin vaihtaa. Täskutetaan tosta vähän. Se on tässä kyllä punasta, mitä sen kuuluukin. Mut se on ruosteen värjäämää kyllä. Mutta aika hassua, tohon sitä ei sit kyllä tule ollenkaan. Mutta ei siinä ole mitään öljyä. Ei siinä ole yhtään öljyä ja väri on oikein. Rätti meni punaiseksi niin kuin pitääkin. Tässä on tuommoista punertavaa toi. Mutta sanotaan, että ainakin oli syytä vaihtaa nyt nämä jäähdytinnesteet. Eikä, et siinä. Nyt sit putsataan tosta tiivisteet, rämmäleet kaikki pois ja laitetaan siihen uusi. Ja nyt kun nuo jäähdytinnesteet on otettu tosta vadista tuohon kirkkaaseen pönikkään, niin ei ne nyt niin ruskeita olekaan, että taitaa tuo harmaa vati värjätä sitä aika lailla ruskean näköiseksi. Toi musta, mitä tossa on, niin se on vaan sitä Bragglinia, kun mä samalla putsasin sitä moottorin kylkeen. Mä liimaan nyt vesipumpun tuohon seuraavaksi. Toihan näyttää tuollakin ihan ruskealta, mutta kun sen ottaa käteen, niin ei se ole yhtään ruskeata. Se johtuu tuosta harmaasta taustasta ilmeisesti. Tuossa on nyt, mä oon nämä pinnat on jo putsannut, kuten näkyy, niin nyt ollaan ihan valmis liimaukseen. Joo, vesipumppuhan liimataan, tässä ei ole siis tiivistettä ollenkaan, tuohon uraan vedetään massaa. Edellisessä oli laitettu vähän turhan paljon, mikä on aika yleistä. Siinä on vaan riskinsä, mikä toski melkein oli, että se liima oli jo tuolla vesipumpun lavoissa, että se pursuu sit aika rajusti molempiin suuntiin. Ymmärrän kyllä, että miksi herkästi laittaa mieluummin liikaa kuin liian vähän, mutta yritetään nyt laittaa sopivasti, vaikka tästäkin varmaan tulee liikaa. Mä käytän tässä tämmöistä Victor Rangein. Tää on erittäin hyväksi todettu tämmöiseen liimaukseen. Tää kestää korkeita lämpötiloja paljon enemmän kuin mitä tarvii ja kestää glykoliini. Se on hyvä. Kyllähän siinä nyt on riittävästi. Tuossa kohtaa vielä vähän lähellä. Noin. No niin, nyt meillä on vesipumppu paikoillaan. Liimaa oli vähintäänkin riittävästi, koska se pursui vähän yli. Ja silloin me tiedetään, että kaikki on hyviä. Hihnahan nyt on aito Alfa Romeo, tuote Made in Italy. Ei ongelmaa. Ja nythän tää vaan laitetaan tänne paikoilleen. Vesipumppahan tietenkin pyörii myös vapaasti, jolloin tavallaan löysät pääsee tuolta pois, löysät pääsee tuolta pois. Ja nyt pääsee myös täältä pois, kun tämä ei ole kireellä. Eli nokka ei oikeasti liiku, vaan tämä pelkkä pyörä. Sitten me haetaan uusi kiristi. Se on kanssa rikampi original. Ja nyt me sitten kytketään se paikoilleen. Se tulee tonne väliin. Noin. Eli nyt haalat on keskellä ehkä vähän yli. Se, kun pyörittää konetta, niin tälle todennäköisesti joutuu tekemään vielä uudelleen kiristyksen.
No sit samoin me lyödään nyt toi nokkapyörä kiinni momenttiavaimella. Ton nokan pultti, se on aika tärkeä. Sen kireys oli merkattu 105-135, niin mä vedän sen 120, joka on puolet siitä. Ja jälleen kerran mulla on toi vastakappale tohon olemassa, jolloin pidän tätä nokkaa vastaan. Sitten annetaan mennä. Noin. Nyt me otetaan lukitustyökalut pois ja pyöritetään konetta. Sen jälkeen me tarkistetaan pari kierrosta. Me tarkistetaan, että se on sen jälkeen sekä kiristin vielä ok, että se ei löysty. Ja myöskin, että tuo ajoitus on edelleen ok. Ja tämä on tärkeä vaihe. Aina kokeillaan, että se ajoitus pysyy. Se on oikeastaan huolimatta tekniikasta, niin se on aina sama sääntö. Sitä on pyöritelty nyt useamman kerran, moottoria siis. Ja nyt toi kiristin pysyy tuossa puolesvälissä. Ja se on se, mitä me halutaan. Se tosiaan saattaa löystyä vielä, kun sitä pyöräyttää pari kertaa, koska noin tavallaan tyhjät tuolta, se asettuu se hihnä ja nuo tyhjät poistuu. Mutta nyt se pysyy siinä, niin nyt me voidaan alkaa sitten kasaamaan. Nyt on koko jakohihnan vaihto on tehty ja tässä on enää jäähdytysjärjestelmän ilmaus. Jäähdytysjärjestelmä ilmataan tässä. Tuossa jäähdyttimen yläosassa on ilmausruuvi. Jäähdytin nesteenä mä käytän Alfa Romeon alkuperäistä jäähdytinnestettä, joka on tätä Petronassia. Petronassihan toimittaa tai valmistaa kaikki nämä Alfa Romeon nesteet. Ja tää on oikea neste sille. Ei ole kauhean kallis ja Futuresilta saa näitä. Kuten saa myös tätä ainoata oikeita öljyä tähän, joka on nimenomaan multiairille tarkoitettu. Voitte katsoa sieltä mun vanhemman videon, missä on selostettu multiairista, niin siinä ymmärrätte varmaan sen jälkeen, miksi tätä öljyä pitää käyttää. Ja uudemmassa Euro 6 niin tulee käyttää sitten 0V30. Oliko se 5V30? No, löytyy myös Futuresin kaupasta. Molemmat nämä öljyt. Eli tämä on se niin sanotusti Euro 5 vanhempaan malliin olevaa öljyä. Ne varmaan kävisi ristiin, niissä on tiettyjä päästöseikkoja, miksi käytetään vähän eri öljyä. Se multiairi itsessään kyllä toimisi periaatteessa kummalla vaan näistä. Ei ne loppupeleissä nämä multiairit eroa kauheasti tässä ja siinä seuraavassa generaatiossa, eli Giorgio-alustaisessa. Mutta joo, käyttäkää näitä nesteitä, silloin ei tule ongelmia eikä mitään muutakaan. Ja tislattua vetenä niin ei ruostu toi, kuten tuosta näkyy, niin siinä oli vähän ruosteen väriä. Mähän tyhjensin sieltä ne jäähdytinnesteet, se minkä tuosta niin kuin ns. Helposti sai. Ja se oli jonkun verran ruskeeta, eli en tiedä onko tislattua vettä viimeksi laitettu. Tässä oli vaihdettu jäähdytin vuonna 2021, huomasin papereista, niin silloinhan se on tapahtunut se. Sen oli tehnyt joku
Loimaan ruoste jotain oleva niminen firma. Mut joo. Eli tää olisi nyt käynnistämistä vaille valmis ja samalla ilmataan toi järjestelmä. Öljyt mä vaihdoin tässä samalla. Ja nyt sitten kuunnellaan, että minkälaista kilikolinaa kuuluu, kun lyödään käyntiin. Sehän käy nyt. Ja käy ihan normaalisti. Suuttumet raksuttaa. Nythän siitä puuttuu toi moottorin koppa, jolloin kuuluu aina kovemmalta toi ääni. Ja näyttää, että jäädytin nestet saadaan lisää. Otetaan vähän ilmaa tuolta pois. Ja avataan oven. Se on käynyt jo tovi ja lämpötila näyttää 70. Kohta vesi kiertää ton järjestelmän eli termari aukeaa. Sitten käydään vähän koeiluun. Moottori on nyt jo valmiiksi lämmin, kun mä lämmitin sen tossa. Täällä on talvinen sää. Katsotaan, että vetääkö tää normaalisti. Kyllähän se vetää. No niin, sehän oli siinä. Autohan toimi hienosti. Jakohinnan vaihto meni putkeen. Toivottavasti tästä joku sai nyt jotain vinkkejä kautta apua. Ainakin siinä on tämän kyseisen Alfa Romeon mallin 1.4 TB-moottori, mikä löytyy myös Kiulietasta. Niin siihen erittäin hyvät ohjeet ja ei pitäisi jäädä mitään epäselväksi. Kokeilemaan vaan. Ei muut. Palataan taas sitten seuraavilla videoilla. Alright. Kiitos, moro.